Missä? Sun takana. Sorry. Siis mie näin sen kauan aikaa jo. Mie luulin, että se on pelaaja. Niin se olikin pelaaja. Ei se, no niin, niinku oma puolellainen. Ja mä kyllä saan tapettua. Sieltä jätä. Missä tapahtuu kaikki? Mennään. Tuuks me sinne? Saaks me jotenkin tapettua ne? Tai niinku kanttiks me mennään? Oh no, me on kuseessa. Me on niin... Helvetin. Siinä on tyyppi! Siinkin on tyyppi! Meillä on yks! Meillä on yks HP! Meillä on yks! Meillä on yks HP! Oskari, ymmärrät sä? Missä se on? Se on siellä... Ei, melkein tapoin sen. Help! Se siellä on... Se vissiin oikealla makoille, me kuule hänet. Eikö siinä makoille, tyyppi? Noni. Yks vei yks. Come on, you don't have time, just kill him. Located the diffuser, destroy it. GG, we lost. Nope, we did not. yes, we did lose. 5 seconds and counting. Op4 has located the biohazard container. Jätä se siihen. Nyt se on tiellä. Aha. Ei. Ei tää on nyt miu. Sillä on tosi hyvä ase, niinku... Normiase. Kun tässä alakerta on nyt iso reikä... Aha! Hemmetti! Ai! Kato miten mie ammuin sitä! Miten se ei osunu heti! Kato! Toi ei tappanut sitä! Näit sä? Mm? Mikä bullshitti toi nyt oli? Se tappoi hänet lopuksi, mutta etsii. Mie ammuin suoraan sitä, ja se ei osunut häneen. Rrkkele! Varo, siellä on barbed wire, älä mene sinne. No toi ainakin voittaa meille pelin nyt, hyvä. Hyvä. Se hyvä, kun se tippui eteenpäin. Ne. Tai niinku näet, se kaatui eteenpäin vaikka. Nyt fysiikat ei oo ihan... Kikataanko se nyt ihan läpäälle? Ei, se on kyllä paras pelaaja. Takana. Siinä näit sen maskin. Joo, näin. Aika hieno mun mielestä. Tää hävis. Well played. Good job, man. Good job, my friend. Siinä on mun ruumis. Kato eka kamera. Näet se mut. Kato eka kamera. Siin mä chillailen. Mä koilen vaan. Joo. Mitä mennä? Rillaa. Rillailees. Out.